Maailmassa on tällä hetkellä todella paljon haasteita. Elämme keskellä ilmastonmuutosta, meillä on viimeiset hetket toimia. Samoin luonnon monimuotoisuus on kovan paineen alla ja samaan aikaan meidän pitäisi saada iso muutos meidän suhteessamme energian käyttöön, energian tuotantoon. Ja kaiken tämän ohella ihmisten välinen tasa-arvo on myöskin vaakalaudalla yhä entistä enemmän, koska luonnonvarat ja kaikki muut resurssit eivät suinkaan ole tasaisesti maapallolla. Kun ajatellaan näitä haasteita, joita meillä on, niin Millennium-palkinto minusta tuo erinomaisella tavalla esille sen, miten teknologian avulla voidaan löytää ratkaisuja todella suuriin kysymyksiin. Jos tunnet ratkaisujen hakemisen maapalloa ja ihmiskuntaa kohtaaviin haasteisiin tärkeäksi, niin sinun tai yrityksesi kannattaa ryhtyä lahjoittajaksi teknologiapalkintoon.